tervetuloa taas pitkästä aikaa, tai no pitkästä pitkä, no ei se nyt silleen kai pitkä aikaa, mutta on sitä 2 viikkoa kuitenkin, että ei tässä ole mitään taukoa tarkoitus olla pitää, mutta se on vaan jostain syystä huomannut, että jaa, ne ei tullut kuvattua, mutta pyrkimys on joka viikko, että aina edes 1 video, ja yleensä perjantaisi joko viikolla, mutta mullankin voi tulla tuota erikoisia, mutta ainakin perjantaisi. Että tämmönen jutka. Eli tässä nyt sitten tähän vlogini jonkunlainen tervehdys tästä teille ja hyvä. Ja sitten vähän kerron mitä mä tänään teen ja joitain toimintoja olisi sellaisen tulisi näyttääkin teille, koska vlogini joku on semmonen vähän niinku ja mä haluan kuitenkin olla sisältöä tämän vlogissa, kyllä. Ja mielenkiintoisia aktiviteettejäkin, mutta pääsette seuraamaan. Niin kuitenkin sit näin. Näin. Mitähän mä nyt tekisin sellaista, mitä voisi tätä näyttää. Ja tuota. Kun mulla oikein nyt oo pelaajia, mut se striimi aihe sitten. Onks mulla jotain sellaista? Jaa, niin mä tiedän kuule, mulla on yksi juttu. Katon tuosta telkkarista, tai digiboksista yhden jutun, niin sä voitte tulla mukaan siihen katsomaan, mistä tää on laitettu teidät. Olisiko se mitään, et ette näe muuta tänne, mutta... Sitten nyt taisitte vaikka... väliaikaisesti tossa. Siinä vaikka vähän aikaa. Tarkka päällä sit vaan noin. Tällä mutella, ettei kun kopurakkeet autossa aleta mitään. Musiikkikappaleet on mitään. Koska TV-ssä on myös aina maksettu, että on tehty, että saa kettä, mutta... Muuten. Jossakin on sun maksettu, että niinku meikä on niitä, mutta sitten YouTuben puolella ja sota. Ei tää mennytkään päälle. Nyt tää menee päälle. Tai meni tää päälle, tää meni paljon sammutin sun maksettu. Niin mun pitäis, voisi selostaa teille, kun tää on vlogi, että haluatte varmaan tietää ja minäkin haluan päästä kertoa teille, on tässä iloinen, kun saanut videon aikaa. Ja tekin ootte myös siinä. Eli mä niinku katon täältä. Katon täältä tuota niin e-pagerista, että tuleeks ne mun lyhyet lempiolemat tai nää ihmiset mihin aikana tulee, että mihin aikana tulikaan. Mä laitan ne muistutukset tänne ja näin. Eli 00 hyvätä vuonna tuutiset on 1. Heti perään Mad Ventures II. Sitten menee tämmöiseltä kuin Subilta, Foxilta, 4:lta ja sitten tuolta 5:lta, TV5:lta tulee tosi hyviä elokuviakin myös. Sitten katsotaan, että ne urheilulajiakin täältä. Sillä lailla. Okei. Okei. Entäs 4:lta?
Sitä fyrua. Tää näyttää kyllä hienolta. Millä sulla on menossa tämmönen, voiks mennä sitä alkamassa? Sen alkaa niin kello 23.40 alkaa nelosella ja TV4:lla ja loppuu kello 02.25. Tää on tämmönen elokuva kuin Fury. Fury. Kertaa Fury, eli F-U-R-Y, Fury, mutta lausutaan Fury, Fury. Tässä näyttää, että Fury 2014 vuonna tehty. Brad Pitt loistaa panssarivaunun komentaja Don Rodaddy Collierina, joka saa kaatuneen apukuljettajansa tilalle keltanokan Lerman, joka ei ole koskaan käyttänytkään panssarivaunun sisältöä. Käynytkään panssarivaunissa puolella. Mutta on vähän siinä ja siinä, että onko tää hyvä. Tää on sinänsä hyvä. Tää on vähän niinku aktionisempi ja vähän ehkä semmoisen taisteluleffaan pohjautettu. Aktionleffa ja tämmösen niinku ehkä tämmösen mitä mä sanoisin, tämmösen niinku aktionmaisempaan semmoisen niinku vähän niinku katutaistelu tai sen tyyppisen taisteluun pohjautuva tämmönen sotaleffa. Mut enemmän mä tykkään kattoo kyllä semmosia thrilleri eli jännitys sit action eli sanomuskin toiminta ja sitten rikos ja poliisi semmosia juttuja aika paljon ja katutappeluita sitten myös, mutta tää on vähän siinä ja siinä, täytyy ne trailerit tosta kattoo YouTubesta, onks se hyvä. Mutta ei kauhean kaukaa siitä, se tykkää. Tää tulee kello 01.20 alkaen hyvä sieltä todella upea, että tästä tykkää. Tää on. Tätäpä se on kello 3 sitten. Oo, täällä on myös koripalloottelu Finn kautta Lit. Tarkempia tietoja tässä lukee miesten koripalloottelu Suomi vastaan Liettua selostus Antti joku loppuosa saatte sitten sen alukkeen alukkopuraittaa niin sanotaan kautta joku Antti ja on monia niin voitte päätellä kuka mutta se selostaa kuitenkin joku nimen Antti. Et, mä en tiedä miten tässä tapahtuisi mutta ei ole jotain riskiä, ei kopuraittaja, ei riskiä. Mä haluan kuitenkin olla tykättäjä sanoi, että mitä pysyy siellä ja tuolla laivat sieltä ja niin muutenkin on säätään ollut. Mä en tiedä. Mutta sitten otan, jos teillä on parempaa tietoa siitä, että miten tällaisissa tilanteissa, niin kertokaa sitten kommenteissa. Tiedetään, että voi jatkossa alkaa sitten on koko nimellä vai jatketaan koko nimiä, että mennään pelkille tunnille. Paitsi oma nimeni tietenkin voi ilmaista, että Matias Erno Antala Martka, koska minä olen yksi oikeudella sen nimen omistaja, olen itse asiassa tyyppi. Mut muuten näistä muista nimistä voitte kertoa aluksi. Mitäs muuta? Niistä Foxia me ei käyty kattomaan. Perhana sentään! Täällä on myös elokuva Fast & Furious. Ei ykkönen, ei kakkonen, ei kolmonenkaan. Eikä nelonenkaan vaan. Viis! Fast & Furious 5. Ja tää on niin menossa nyt TV5:lla. Me loppuu kello 23.45 ja on alkanut kello 21.00. Subiltakin tulee hyvin aina. Foxilta kerros kattoo.
nyt tulee joku Orville maraton täältä Foxilta tänään. Ensimmäinen Orville jakso alkaa kello 23:00. Sitten niitä tulee niin kauan putkeen, että Orville jakso ja Orville viimeinen jakso loppuu kello 04:10. Ja sitten kello 04:10 mainoskutkan jälkeen alkaa seuraava ohjelma, joka on Numpu 3 RS, eli Numpu 3 RS. Kolmet numerot vaan niinku tarkoittaa lyhettäminen vähän muun siitä. About tulee Friendit maratoni nyt, että jos joku tykkää Friendeistä, niin tää menee Friendiä kello. No, alkanut Friendit kello, mitä, 21:00 alkanut, ja Friendit menee sit siihen asti, että viimeinen Friendi jakso loppuu kello 01:00. Kannattaa, jos haluatte. Tulee avalta nyt tällä hetkellä Friendit maraton, jos Friendit kiinnostaa. Mut Friendit on ihan ok sinänsä, mut enemmän tykkään How I Met Your Motherista, elikkä suomennetuksi Ensi silmäyksellä. Friendit on kyllä juoni aika hyvä, niinku How I Met Your Mother, elikkä Ensi silmäykselläkin, mutta Friendissä on ehkä vähän semmoinen pliisun pitää kohtaa, niinku kotissa tapahtuu asioita, ja sitten siellä kuppilassa tai kaverissa, niin siellä tapahtuukin asioita, mutta siis me mennään jonnekin muualle paikkaan, niin se on niinku jätetty vain juonen tasolle se, että sitä ei niinku ikään tehty mitenkään näytelty, että sitä kohtausta vaan se vaan menee ja tulee omia aikojaan sieltä, ja sitten on mukamas käynyt jossain paikassa X, ja sitä ei siellä paikassa kuitenkaan kuvattu mitään erillistä kohtausta, vaan se tulee vaan. Sanoo, että se lähtee ja tulee takaisin ja kertoo, mitä siellä tapahtuu, mutta ei siellä kuppilassa, ja sitten kotona ainoat kuvatut kotot, muuten kertoo vaan mitä kävi, mitä oli. Suomen mukaan meni sinne ja kävi siellä. Mutta ei sitten niitä kuitenkaan kuvata niitä muita kohtauksia. Mä olisin vaan kerrottaa siinä niin kuin ikään kuin pitää tapahtua. Mutta How I Met Your Mother, eli sinne ensisilmäyksellä aina se kyllä kerrotaan, mitä lisäksi, niin paitsi että kuvataan kotona ja sitten siellä kuppilassa, niin myös sitten, jos on jonnekin paikkaa vaikka X, niin siellä sitten niin kuin ihan kuvataan kohtaukset ja siitä lähtien, kun ne tilaa taksin, menee taksilla, poistuu taksista, on siellä paikassa, tilaa taksin, menee taksilla takaisin kotiin ja poistuu taksista. Ja sitten sen lisäksi on nämä kuppila- ja kotikohtaukset. Kun taas näilläkin muut ajatu pois Frendeistä, siinä on vaan ne koti- ja kuppilakohtaukset ja muuta sitten vaan sanallista, mutta Frendeen ensisilmäyksellä on, eli How I Met Your Motherista, on näytelty kaikki muutkin kohtauksista. Tuotu oikeasti se esille. Siksi mä tykkään siitä. Tää on vähän semmonen kohtauspuutos siitä Frendeistä. Kohtauksella tarkoitan sitä niinku ohjelmassa kohtaus on niinku yksi osa, missä tapahtuu jotain. Et sanallisesti laaja alue, mutta näytellisesti aika pieni. Ensimmäisellä niin aika laaja sanallisesti, mutta näytellisestikin kaikki ne, mitä juonessa lukee, niin niissä myös tehdään näytellyt kohtaukset. Eikä mikään niistä jää jopa sanantasolla, kuten hyvin paljon Frenkeissä jää. Jos mennään vaikka limusiinilla partuille, niin sitten kuvataan, kun ollaan kotona laittaudutaan, mennään kuppilaan, sitten lähdetään sitten partylle. Mennään limusiinille, vaikka aina kuvataan koko sessio läpi. Ja niin koikeskelmä sitten ei voi vettää, kun mennä soluun. Sitten tuolta, kun sitten sotketaan tästä kuppilasta kotoa. Että niin kuin näin se menee. Sredessä se vaan menee ja tulee ja mukamas oli limusiinilläkään, mutta sitä limusiinikohtaista ei koskaan kuvata. Tässä on vähän niin kuin mitä syö siitä Frendeistä
mielenkiintoa osalta. Ja sitten tämä juttu, jota on otin tätä ensimmäisellä ohjelmassa, on tilanne se, mikä tämä on minut kiinnostunut siitä ohjelmasta jo paljon. Ja tykkään sitä, tykkään edelleenkin. Että näin. No. Mutta. Näin. Ketä on tää kanava? Mitä? Siis tää on Elisa Viitteestä näkee Tupakon lähetykset, mut millainen tulee, millä kanavalla? Elisa.fi kautta Tupakon, siellä näkee näitä live-lähetyksiä Tupakonista. Mä kannattaa käydä tsiikaamassa Elisa.fi kautta Tupakon. Mutta. Ei kai siinä. Ei kai siinä sitten mitään. Siinä oikeastaan mitään sen kummempaa. Tässä on nämä miettiä tällä päivältä ja niin ei tässä oikein muuta ole sisältöä, että Suomella tapahtuu sitä lökkäämpää, niin voisiko voida. Mutta näin, niin tässä oikeastaan tämä oli, että mutta muistakaa tosiaan käydä Elisa.fi kautta Tupakon, se näkyy Tupakon lähetyksessä. Että näin. Siinäpä se sitten oli. Mä jatkan iltaa sillä tavalla, että mä menen katsomaan YouTube-videoita. Myös alan pelaamaan. Euro Truck Simulator 2. Ja sitten sitten myös alan sen lisäksi, mitä mä sitten alan tekee. Sitten mä muun muassa julkaisen tämän videon itseäni valmiiksi, paitsi sillä kun te katsotte tähän editoituja, tai muuten editoitu video. Että näin. Ja mitä muuta sitten. Bassi, radit, kuuntelijat, mielenkiintoa ohjelmaa. Ja mun kanavalta radioisestakin. Mutta ei tarvitse nähdä ensi videossa. Toivottavasti tää oli jonkun mielestä nyt on käymään lyhyt video. Katsotaan. 19 minuutin video, melkein puolta. Mennään. Moi, ei ihan puolta, mutta melkein. Nähdään ensi videon parista ja siihen saakka moi.